Yhden tunnin katto rauhassa olympialaisia, niin kun lähdetään. Hauska nähdä, mitä alkaa hermot ja kiristyy. Itsehän meni kahta tyttöä. Taas tiedä yhtään, missä mennään. Tää Ilkka asuu täällä sivistyksestä hyvin kaukana, jos on maskun perämittis täällä näin. Koska se olisi toi seuraava väli. Mä ajattelin lähteä hakemaan Ilkkaa vähän aikaisemmin matkaa. Itse en mä ottanut odottaa lähteä, mutta tiedät, Ilkka on semmonen kaikkea muuta kuin aamuvirkku. Se on entinen pokeripelaaja, sillä on unirytmit ihan päin honkin. Aina kun pelit alkaa ennen puolta päivää, niin se on ihan jumissa se kaveri. Aamupalaahan Ilkkaa ei syö, koska se näkee sen turhan. No niin, katsotaan onko se hereillä se mies. No huomenta! Onko teidän iskä kotoa? Ai se on pakkaamassa, joo, mutta sehän on hyvä. Taas. Eihän me voida. Ei se ole, ei se ole. Takaisin, no voi ei tehdä joku toinen reissu. Mitä se sojuu? Teo varmaan haluaisi mukaan meidän reissu ainakin. Vähän sylkky. Ei, kyllä nyt ei et sä halua vai? Mä tiedän, että säkin täältä varmaan haluaisit pois, mutta ei täältä ihan omin päin saa karata. Niin. Täältä. Mitä sä täällä jo nyt teet? Tuli kattoo, onko sä valmis? Meidän tunnin päästä lähtöön, mä saan susta ihan tarpeeksi niin kuin viikon aikana seuraajat. Mä haluaisin yhden tunnin kattoo rauhassa olympialaisia, niin kuin lähdetään. Onko vaimuke pakannut, kun niin siististi kaikki täällä? No en mä tiedä, onko ne siististi pakattu, mutta eniten mä tässä pakkauksessa miettimään sua, kun sä et edes armeijaa käynyt mies, niin nyt kun me lähdetään karavanilla reissuun, niin onko kaikki kamat mukana? No niin, onko mennään? Olisiko sulla tarjota kauhean nälkää ja lounasta tässä saada? Eikö äiti tehnyt sulle ees eväitä mukaansa? Se oli täysin sun vastuulla hoitaa nää. No, täytyy sanoa, että ruokapuoli, niin siinä mä en luota kehenkään muuhun kuin itseeni, niin se on kunnossa. Et nyt jos Joni voisit tästä lähteä suuntaan tätä jääkaappia kohden, niin näet mitä me tällä reisulla tullaan niin kuin nauttimaan. Niin sunkin kannattaa sitä aamupalaa sitten syödä. Mitä? Toi täydellinen välipala. Matsin keskellä, matsin jälkeen, aamupala. Me ei mitään muuta tarvita. Näillä me mennään jo. Niin no mikäpä jo, ettei näyttäis olevan vielä täysivä leivällä. Ihan ees. Mozzarella panin. Tää on vielä runsaskuituisen leivällä. Niin oikein. Tää on hyvin hoidettu Ilkka hei. Tos ainut päämäärä, kun mä tiedän sun kokkaustaidot ja säkin sinkkumies lähet reissun päälle. Tää on varmaan ainut ruoka, minkä sä pystyt valmistamaan, jos sä jonkun naisen tapaat tällä reissun varrella. Niin ihan sen takia. Tosi ihanaa, että sä suhtaudut sun managerin rooliin näinkin vakavasti, mutta musta tuntuu, että se on ehkä mun heiniä kuitenkin sitä. Nyt mä luulen, että pitää alkaa menee, laipaa romut kasaan ja mennä. Ei, kyllä se on nyt semmonen homma, että sinä pakkaa toi paninit. Mä oon kantanut sulle peitot, tyynyt, eväät. Olisi niin kuin vähintä mitä mä pyydän, niin oppipoika kävisi teet pakkaamassa noi paninit. Kivi, paperi, sakset. Kivi, paperi, sakset. Kyllä! Noniin, lähetään reissu. Noniin, oppipoika. Oli voitto, mitä Joni ottaa tällä reissulla. Ai että! Ja ei ollut edes käsikirjoitettu. Siis... Ja sinne jäi vielä pari. Ei vielä, eilä ei loppunut, joo. Joo, siellä ylähyllillä on kans muutama vielä. Sano, jos tarvitset konsultointiapua. Pärikö se jeesii näitten kanssa, jos sulla on se selkeämmin? No oikeesti kanavaa. Kyllä se niinku... Joo. Mulla on noin matkalaukut kuitenkin, niin... Joo. Se on vähän tällaista, että pitää tuo Ilkka ottaa oikeesti reppuselkään, se on reppana. Noniin Joni, tuossa teikäläinen ajaa seuraavat 2000 kilometriä karavaaniautoon. Mitkä fiilikset? En ajatellut metriäkään ajaa. Sä oot niin paljon taitavampi kuljettaja, jossain asiassa sä oot taitava. Sä oot hyvä nuoleskelemaan, mutta sanotaan, että tässä hommassa ei nuoleskelulla pääse niin kohi tästä sun vastuusta. Et se on nuorempi, joka ajaa koko matkaa. Millä perusteella nuorempi ajais koko matka? Siis vanhempi, kokeneempi kuljettaja ehdottomasti autorattiin. Siellähän se mestari itse onkin. Moro Jesse. Moro. Kiva nähdä. Onko meidän karavaani valmis Suomen kiertueellessä? No on. Ja me voitais mennä hetken päästä katsomaan tästä vaikka saman tienkin, niin auto miltä se näyttää. Niin.
Näytäksä Jesse meille, että mitä kaikkea meillä löytyy täältä? Keittiö on kunnossa ja meillä on voin kertoa, että meillä on paniniita jonkin verran mukana. Toivottavasti on myöskin jääkaappi. Joo. Mitä kaikkea täällä on? Joo, ei käydä ihan pikaisesti läpi. Eli tästä me saadaan jääkaappi päälle. Tuosta kun painetaan, niin pystyy vaihtamaan, että mikä se, millä se viilentää sen. Siellä on, katsotaan Ilka nukkumapaikka, niin sumpeti. Yksi tärkeä juttu unohtui, niin meidän kanta-asiakaskortti. Tuolta pääsette meidän kempeleissä ja muissakin toimipisteissä käymään meidän kanta-asiakastiloihin, niin käydään katsoa mitä meillä täällä on ja tutustutaan niihin sitten vähän. Yes. Meidän toimipisteessä löytyy nämä kortinlukijat, eli laitat kortin lukijaa ja vedät sen, niin ove aukeaa kanta-asiakastiloihin. Niin pyykin pesu. Tää näyttää oikein hyvältä. Katohan Jari tarkkaan. Tänne mä haluan, ettei sitten väripyykki ja valkoinen pyykkiin sekaisin. Niin kaksi eri kierrosta. Niin no teet kaksi sillaisen saat, kun kakkaatte ja otteeseen laitat. Joo, eli sit päästään kylpyläosastolle. Kylpyläosastolle, niin. No niin, tervetuloa padelmiesten matkaan. Sarjassa tutustutaan suomalaisen padelkulttuuriin ja kolmen kaupungin voimiolla on lähdetty perkaamaan tätä suomalaista padelyhteisöä. Ja matkapareisit on kutsuttu vieraita meidän ohjelmaan mukaan ja katsotaan osaako meidän vieraat löydä palloa. Ja sitten selvitetään, onko meidän mestarilla sitä voittamisen kulttuuria, mistä se aina hypisee. Kyllä sä saat tästä näitä omia. Niin lopeta, mene syömään vaikka sä oot syönyt koko matka, niin mene syömään nytte. Hauska nähdä, mitä alkaa hermoita kiristyä. Ei, et siis tietää, että se peli, tuleva peli jännittää sen lopputulos. Sitten se alkaa vetoa tekosyitä ja selittää jotain selkää. Se on mitä itse, mä tulin just selkäleikkauksesta tänne melkein suoraan. Ja anteeksi, rupesitko sinä selittää? Mun selkä oikein hyvässä kunnossa. Ei mulla mitään niin kuin. Täällähän on vaikka ja mitään. Kyllä me sun selkä saadaan täältä kuntoon. Että sitten on varmaan muutenkin muutkin paikat kranaan, niin voidaan laittaa tämmönen viilentävä side sitten, niin se helpottaa heti. Niin pian aletaan olla perillä. Mitäs meidän matsi häviäjän tänään? Ai mikä on panoksena? Niin. Mä haluaisin ainakin nöyryyttää sua, niin miten oisit hävinnyt, voittaja saa pudottaa hävinneen mereen laiturilta. Laiturilta? Joo. Mä voin niinku sanoa, että merivesi ei ole kauhean lämmintä tällä hetkellä, että tervetuloa Joni häviämään. Missä se alkaa? Remax. Aina vähän enemmän. Mestari saapuu. Se on tänään Turkkinjan. Missä pelissä? Tämä on peli. Tämän nimi on Paadeli. Paadelia. Tää oli hieno. Paljonko se 100, mitä se oli? 150.
pistin paskat tuon mittan, niin paljonko se oli? 150 vai? Mitä mä vedin? Pyöristettynä joo. 105. Paljonko kukkos Matse lämäksi? 151. Se on vähän erilainen, kun se kiekolla pääsee luisteluvauhdilla tulemaan siihen ja ampumaan. Niin varsin tässäkin... Tämä on se 165. Jos oltaisiin niin laitettu siihen lobiin, niin se olisi varmaan niin lähtenyt 10-20 kovempaa, mä luulen. Että... No, onko se paikaltaan se kiekko vai tuleeko? Kiekko on paikallaan. Joo. Mutta kun pääsee niin ottaa oman momentumin siihen. 40 kilsaa tunnissa luistimella siihen. Itsehän menin 20 kilsaa. Aloitetaanko peli? Aloitetaan peli. Gonna play that, take you down, I'ma say that. Might need me a couple dollars, telling you now this payback. So I take that, ask them now what's changing. I've been going to the top and I got what they not, so I know that they hate that. But I'm on now, all these lanes gonna zone out. And all these lanes gonna take what I did and they twist and they worse till I fall out. But I know that, so I keep what I'm doing cause I own that. And I stay in the lab and I kill everything, but I don't ever move, I'm a Kodak. So gone, I'm gone, finally back in my home. I'm working like so much. They swear I had me a clone. Can't answer my phone now. This nigga dead that tone. Ballin' can't beat me up, cause I'm back in my zone now. Cause I'm back in my zone now. Back in my zone now. Ballin' can't beat me up, cause I'm back in my zone now. Kiitos meidän julkispelaajille. Ikävä kyllä tänään ei ollut kuin yksi voittajajoukkue. Mä oon tämän tappiojoukkueen nöyrätarjoilija. Täällä oli Vike Panini. Hei. Ole hyvä. Kiitoksia. Ja täällä oli Barbecue Panini. Kiitoksia. Ole hyvä. Kiitos ja anteeksi Lassi. Miten tää meni jätkät? Miks tässä näin kävi? Jaa, no meillähän siis kunnon ajoitus oli vasta iltaa. Selkeästi tuli sylintää aamupäivä. Et iltaotteella se on meidän. Niin. Kyllä se loppua kai se huomasi niin tavallaan kuntoutumista, että rupesi kaikki sitä. Kun jätkällä rupesi selkeästi piirtämään kaksi tämmöistä huippu-urheilijaa, niin rupesi. Mä luulen, että Mikko sitten sen nopeuslentikisan jälkeen, siinä tehtiin semmoinen pikkuinen karvas tappio ja sit kentällä oli ilmiliäkö. Ja muutama tosi raskas lyönti lantiosuun. Aika alussa oli. Joo, heti. Heti nukkuvan karvas. Kyllä. Se oli virhe joo. Me naurettiin vielä liikaa. Niin, ei se olisi pitänyt jättää välissä. Täytyy sanoa, että tälleen niin rytmillisesti ja ennen kaikkea se paino, mikä teillekin lähtee teillä kailla lyönnillä. Siellä kentällä oli, mutta ei se paino ole mihinkään lähtenyt. Lyönnissä oli paino. Aivan, aivan. Lyönnissä oli paino. Kuinka kauan te olette itse pelannut karjaa? Monta vuotta jo takana? No ensimmäinen kosketus oli, mullakin tässä Espanjassa kaveri oli siellä, tai edelleenkin siellä, 2013 taisi olla. Ja siellä sitten mentiin pelaamaan padelia. Mä padelia. Ekkaa kertaa, eihän mä oon ikinä koskenutkaan mailaan, mutta sitten kun tennis on tuttu ja kössi on tuttu, niin... Onks sä oot 13? Se taisi olla jotain sinne päin. Sä oot oikeesti kokenut konkari varmaan... Joo, mutta sit meni se 7-8 vuotta. Että nyt tänne Oulun palat vuosi takaperin, niin sitten pyydettiin semmoseen yhteen rinkin mukaan. Niin silleen kerta viikkoa nyt suurin piirtein tullut. Onks tää joku niinku turkulaisten joku kansallisruoka. Täällä on siellä toispuolella jokkeja, syödään käytännössä pelkästään näitä. Joo. Valmiina. Oletko valmiina? Mä annan sulle sitten erilaisia ohjeita. Nyt on paljon seurattu intia, niin okei, valmiina. Tää on hyvän lämpöstä itseasiassa. Kiitos. Ei tää voittaminen niin paha juttu olekaan. Ehkä on tavannut myös Amerikan presidentti, että nyt niin kuin pitäisi olla kovan kaliberin jätkä taas. No niin, taisteluareena on siellä. Sähän meidän pelaajakaksikko. No aina pitää aloittaa silleen tyypillisesti suomalaisista, että tutka ei pidä paikkansa. Että... Cause I'm back in my zone now. Zone now.